Tuossa on mä sporttibaarissa Iso Robertin kadulla sillä sekunnilla, kun Suomi voittaa lätkän maailmanmestaruuden. Toi on mä 15 minuuttia myöhemmin kauppatorilla tuhansien muiden ihmisten kanssa. Se oli hieno ilta ja yö ja kaikilla näytti olevan tosi hauskaa. Mut jossain vaiheessa mä mietin, että hetkinen, mä en oo ite voittanut mitään, mä en edes seuraa lätkää, enkä mä oon oikeastaan edes humalassa. Niin miksi tää sitten tuntuu niin mahtavalta? Voiko tää torille meno olla vaan yksi iso meemi, joka synnyttää yhteisöllisyyttä? Tollasen illan jälkeen luonnollisesti väsyttää töissä. Timo se ei tosin näyttänyt hidastavan, koska se sai jo samana päivänä julkaistua hitiksi muuttuneen videon suomalaisten torijuhlinnasta. Sen videon katsottua niin mä rupesin tajuamaan, että miksi mä ite nautin tosta illasta ja mikä ehkä oli osasyy muillekin kerääntyä yhteen. Kaikki noi huudot, yhteislaulut ja vitsit oli ainakin mulle paljon tärkeämpiä kuin se, että missä lajissa nyt oli voitettu ja miten. Mut kiitos sen voiton tällaiseen karnevaaliin oli ikään kuin saatu lupa. Mä uskon, että torille mennään niin kuin nimenomaan meemuttelemaan. Kaikki noi lätkäbiisit ja nämä huudahdukset, ne muistuttaa mun ihan suoraan sellaisia niin kuin jonkun koululuokan sisäpiirin vitsejä, mutta se koululuokka tässä metaforassa on koko Suomen kansa. Me saatiin tästä töissä aikaan pitkä keskustelu mun kollegan Toivon kanssa, joka on toimittaja ja tunnettu analyyttisestä suhtautumisestaan meemeihin. Et siinä on kaksoismerkitys siinä torille meemissä ja siinä lipunheiluttaja äijässä. Et se on samaan aikaan siinä naureskellaan sille NS-juntti-isänmaallisuudelle, mutta samaan aikaan sitä niinku sitä pidetään jotenkin tärkeänä. Siinä on myös se itse ironinen kerros. Että se on samaan aikaan semmoinen ha-ha-ha, tämmösiä me suomalaiset ollaan. Mutta se on samaan aikaan ha-ha-ha, tällaisia me suomalaiset ollaan. Musta siis tuntuu, että tämä MM-voitto laukaisee sellaisen hassun tilanteen, missä me näillä meemeillä luodaan sitä yhtenäisyyttä. Jos ennen vanhaan tunnetta kansallisuudesta voin tuottaa jotkut Sibeliuksen sävelet tai Gallen Kallela maalaukset, niin voisiko olla, että nyt näillä Mörkö Anttila-meemeillä on se sama voima? Tästä juttelemaan mä kaivoin esiin mediatutkijan, jonka tutkimuksissa käsitellään myös näitä meemien käyttötapoja, koska ilmeisesti mä en pysty tekemään näitä videoita häiritsemättä aina jotain yliopistojen väkeä. Sori. Niin anyways, tässä on Elisa Tampereen yliopistolta. Tuotetaanko me sun mielestä tällaisilla meemeillä jotain kansallista yhteenkuuluvuutta? Kyllä varmaan niin kuin, mutta aika monella tasolla. Joillekin se voi olla enemmän kyse siitä juhlimisesta ja sitten toisille ehkä tämmöisestä niin kuin kansallisesta itsetunnosta. Mun mielestä myös haetaan semmoisia niin kuin toistuvia rituaaleja tavallaan, että kun aiemmin on voitettu, niin siihen kuuluu se, että mennään torille ja nyt se toistuu. Ja myöskin mediassa haetaan näitä tämmöisiä meemejä tai vitsejä tai semmoisia juttuja, mistä voidaan sitten revitellä. Toisto on aika iso osa meemejä ja ainakin mun kohdalla se on iso osa myös voitonjuhlan nautinnollisuutta. Niin kuin jossain muussa lajissa voitettu kulta olisi vaan tavallaan kiva uutinen, mutta sitten kun se tulee lätkästä, niin on jotenkin tosi onnellista tajuta, että ei vitsi, että kohta taas joku laulaa sen pienissä häissä tai joku uimalähteessä tai on vaikka alasti. 2011, kun tuli tämä ikoninen kuva, jossa tyyppi heiluu ilman paitaa suihkulähteessä, niin tavallaan se, nyt niin kuin ne kuvat, mitä on otettu, niin ne ei tietenkään ole se sama asia. Nyt tavallaan niin kuin rituaalisesti vähän niin kuin toistetaan sitä. Ja lisäksi presidentti Niinistö siinä niin viittasi itse tähän, niin kuin, että möröstä presidentti vitsiin. Ja sitten mietin siinä kohtaa, että tässä on jotain samaa kuin näissä, mitä puhutaan, että keskiajalouttelaisia väärän kuninkaan päiviä. Ja mä oon itse kanssa tehnyt sen saman johtopäätöksen, että tässä on jotain semmoista hyvin karnevalistista ja semmoista niin kuin kansannauru, semmoista nurin kääntämistä myöskin tässä meemikulttuurissa. Toki tässä vaiheessa, kun siitä voitosta on jo kulunut hetki, niin on niitäkin, joiden mielestä nämä mestaruusmeemit ja mörkövitsit on jo mennyt vähän yli, että ehkä ne pitäisi lopettaa. No onko sellaista kohtaa, missä tällainen lakkaa olemasta hauskaa? Koska mun mielestä sellaista oli aika vaikea keksiä. No nyt sitä käytetään myymään. Toivo näyttää mulle tää kuvaa dildosta, jonka nimi on Mörkömarkon maila. Toi on ehkä niinku yksi aika selkeä raja, jos sen merkitys muutetaan myymään jotain tavaraa tai jotain niinku
ajatusta, joka on joku muu kuin se, että ollaanpas hetki iloisia yhdessä. Niin. Onko teidän mielestä tässä ajatuksessa tällaisista kansan yhteisistä sisäpiirin vitseistä jotain perää? Vaikka mä nyt en ole tässä maininnut sitä varsinaisesta pelistä oikeastaan mitään, niin mä oon joka tapauksessa mä oon kiitollinen niille pelaajille siitä, että ihmiset sai taas jonkun syyn olla noin kauhean iloisia jostain. Ja mä oon myös tosi kiitollinen niille kaikille, jotka tuolla tekee näitä meemejä ja torilla halailee toisiaan. Tai tuo vaikka kajarit paikalle ja menee uimaan suihkulähteeseen. Tuonne näytti kaikki olevan tervetulleita, eikä siinä ollut mun mielestä mitään poissulkevaa. Et niin kauan kuin se maailmanmestaruus on tällaista, niin ei sitä voi olla kuin iloinen. Mutta älkää oikeasti ampuko kännissä mitään raketteja tai rikkoko mitään paikkoja. Tai itseänne tietenkään. Mulla on mikki väärällä puolella, koska mähän on tälleen koko ajan. Niin ei siinä ole mitään järkeä, että se on tällä. Ei siinä ole mitään väliä, tai kun YouTube-videolla.